oon just tullut tapaamasta Valkoisen talon korkeinta johtoa ja Hillary Clintonia. Ja jos mä oon ihan rehellinen, mä lähdin vähän epäileväisellä mielellä, että taas saadaan kuulla tästä PR-puhetta maailman parantamisesta. Mutta itse asiassa kyllä se valo uskoa siihen, että on oikeasti olemassa ihmisiä, jotka haluaa muuttaa maailmaa myös paremmaksi. Ja mun mielestä se jättää sen haasteen meille jokaiselle, että vaikka se ei ole helppoa, niin pyrkisi omalta osaltaan luomaan vähän arvokkaammaksi tätä meidän todellisuutta. I think you are the more interesting part than the White House and Hillary Clinton yesterday. So I should have come here first. But really, I think what you said was right to the point. And I think it would be actually a good idea to move to actually writing a letter of promise about dignity to yourself. My head held high and not let people tell me what I can and cannot do. I promise to work hard and stay true to myself. I know I can do anything, be anything, and go far in life with dedication, motivation, and hard work ethics. I believe I have dignity within myself. I will succeed in life. Oh, that's powerful. I think it's worth of applause. Joskus sitä ihmettelee, että mitä järkeä on lentää 10 tuntia toiselle puolelle maapalloa puhumaan arvoannosta, mutta sitten tällaiset hetket kohdata 12-13-vuotiaita lapsia, jotka uskoo tulevaisuuteen, toisten kunnioittamiseen, ei luovuttamiseen, niin tällaisista tunneista poistuu energisempänä kuin mistä on tullut. Tämä on ikään kuin parasta jetlag-hoitoa, mitä on. Muistan, kerran me lennettiin 16 tuntia tämän John Bryantin ja Hakonin kanssa, siis Global Dignityn kanssaperustajien kanssa Etelä-Afrikkaan slummiin puhumaan oppilaille ja saman tien sieltä pois. Ainoana asiana mennä vaan puhumaan näille lapsille. Että tällainen tyyppi on tämä John Bryan. If we think about dignity and people showing dignity, I think one of the most powerful examples we got in India. You remember the taxi driver? So I was tired that night and I left my wallet in his taxi. And unlike today where I've got a modest wallet, back then it was a man pouch. And I had everything in it, my passport, everything. And it was about 11 o'clock at night, so I called the university, hey, I left my wallet in, can you go have the car and driver come back? Well, that was not a car and driver, that was a taxi. So they called the guy's cell phone, he didn't answer, and called and he didn't answer. And of course I assumed the worst. And make a long story short, I went to sleep, tried to sleep, woke up at about 2 in the morning, the phone rang. Mr. Bryan, we got a hold of the taxi cab driver. Yes. He went back to his car. Yes. He found your wallet. But don't get too excited. We don't know what's in it. But he's bringing it back to you. So about 30 minutes later, the taxi cab driver shows up and he doesn't speak a shred of English, so he's got a translator. And I opened the pouch and Pekka, everything was there undisturbed. Every dollar, every cent, every document. And I was moved because if this had been left in a taxi cab in New York, forget about it. It had been left in a taxi cab maybe even in Helsinki, Finland, where we did Dignity Day together, forget about it. It had been held in a taxi cab in Oslo, Norway, where Crown Prince Haakon is from. With all due respect to my friends in Norway, probably forget about it. In London, where we're going, forget about it. But in the purportedly poor streets of India, with this guy who makes 2,500 rupees a month, which is about $70 US, I get my wallet back. And it reminded me that there's a difference between being broke and being poor. That being broke is economic, but being poor is a disabling frame of mind and a depressed condition of your spirit. You must vow never to be poor.
again, so I asked the guy, what can I do to be helpful to you? He said nothing. I said, well, and then I knew he made 2,500 rupees a month thereabouts, so that's about $70 US. I had about 70 US in my pocket. So I offered the $70 to him. He said, I don't want it. And I said, there must be a problem with the translation. It's a month's pay. And he got a little upset, Pekka. I don't want it, he said. I didn't bring in your wallet because I wanted to get paid, and I didn't want to because I wanted a reward. I brought you your wallet because it's your wallet. I asked the guy, what could I do to repay him, to say thank you? And he said this very clearly, as I can remember it as if it was yesterday. He said, just be my friend. He said, next time you're in India, come to my house and have tea. Mä jäin tässä miettimään Washingtonissa Valkoisen talon ja koulussa käynnin ja Johnin kohtaamisen jälkeen, että arvonantoa on monella tasolla. Ja joskus tavalliset ihmiset osoittaa hienointa arvonantoa, niin kuin tämä Johnin esimerkki intialaisesta taksinkuljettajasta kertoi. Ja mä jotenkin olin koskettunut siitä esimerkistä ja se toi mulle mieleen, että kun mun oma mummoni lähti köyhistä oloista ja joutui 16-vuotiaana siirtymään piiaksi taloihin elättääkseen itsensä, työskenteli koko elämänsä siivoojana, niin hän kertoi aina, että hänellä oli se sellainen yksinkertainen unelma, että hänen arvokkuutensa ihmisenä tulee tunnustetuksi. Ja hän kertoi, että kerran hän oli töissä 2 paikassa, rakennustyömaalla ja valtioneuvostossa, ja iltavuorossa pääministeri yhtäkkiä palaskin huoneeseen, jota hän oli siivoamassa, ja hän oli hyvin hermostunut, kun siinä maan johtaja saapui paikalle ja hän oli vaan omasta mielestään pelkkä siivooja. Mutta se, mitä pääministeri silloin sanoi hänelle, jätti hänen vaikutuksen. Pääministeri sanoi, että anteeksi, että mä keskeytän sun työtäsi tällä tavalla, että juuri sinun kaltaisesi ihmiset, jotka panevat koko sydämensä työhönsä ja perheeseensä, ovat tehneet Suomesta sen maan, jota se on. Ja vaikka ne oli periaatteessa yksinkertaisia sanoja ja yksinkertaisia tekoja, niin niillä oli suuri vaikutus mun mummoon. Ja itse asiassa kirjaimellisesti edelleenkin se muuttaa mun omaa toimintaa. Et mä ajattelen siivoojan kohdatessani tai kaupan kassan kohdatessani, että tämä henkilö voisi kirjaimellisesti olla mun oma mummoni. Ja se konkreettisesti muuttaa mun toimintaa ja suhdetta tähän ihmiseen ja arvonantoon ihan toisenlaiseksi. Tämä matka jatkuu nyt tästä Losiin, jossa tavataan jälleen tunnettuja ja vähemmän tunnettuja ihmisiä. Ja sitten pian Johnin kanssa Geneveen ja Englantiin ja myös mainittuun Intiaan. Olennaista on, että tämä on yhteinen matka. Että tärkeää olisi kuulla jokaisen omia kertomuksia siitä, että mitä arvonannon teot voi tarkoittaa tavallisen arjen tasolla.